Hyvää iltaa. Jälleen on hieman sairausviivästynyt Piin mässyperjantai, mutta sitä hyvittämään onkin oikein erityinen mässy. Nimittäin tällainen. Minä en osaa japania. Varmaan joku katsojista osaa, koska nykyään on muodikasta osata japania. Enkä sano tätä millään pahalla, se on ihan hyvä kieli osata. Siinä on, mitä voimme päätellä siitä, että siinä on tuommoinen aika intensiivisen näköinen, tai ainakin intensiivisen ilmeinen pallopää, jolla on kukalla koristeltu hiusjydeemi, ja sitten tuossa on tuollainen tyylitelty vanha naishahmo. Mitä voimme tästä päätellä sisällöstä? En tiedä. Tämä on siis, niin kuin, no varmaan päätteleekin, tämä on tullut Japanista. Siinä on tuoteseloste. Ja kuten sanottu, minä en osaa japania. Mutta käyttäen todella nokkelia keinoja. Toisin sanoen otin siitä kuvan ja laitoin sen kuvan Googlen kuvahakuun. Niin sain selvitettyä, että kyseessä on näin suunnilleen käännettynä katai chui. Mitä tarkoittaa katai? En tiedä, mutta pureskeltavaa se kai sitten on. Tämä on siis, luen sitä tietokoneen näytöltä, koska en voi lukea sitä tästä. Tämä on pureskeltava persikan makuinen karamelli. Eli ilmeisesti tuo intensiivinen pärstä tuossa on sitten persi. Ei kun eihän se olekaan, kun se on se vanha nainen, se on sen naama. Nyt mä vasta sen hahmotin. Niin, se on kiinni tuossa kropassa, eli vähän pelottavaa, tuleeks mun kropasta myös 10 kertaa suurempi kuin, tai päästä tulee 10 kertaa suurempi kuin mun kropasta, tai sitten mun kroppa pienenee suhteessa mun päähän. Se on aika pelottavaa. Kieltämättä kun katsoo tätä sisälmysluetteloa, eli ainesosia, niin tässä ei ole oikein mitään luonnollista. Muun muassa tässä ei ole persikkaa, joten voidaan olla ihan huoletta sellaisista. Tässä on sokeria, siirappia ja kahdenlaista makeutusainetta, sukraloosia ja asesulfaamia. Yes. Tässä on kasvisöljyjä, mitä sen gelatiinia, siis liivatetta. Mä yritän kääntää jo kerran käännettyä tekstiä. Powder oblate, mä en tiedä mitä se on, acidulant, varmaan joku happomuuden säätöaine, suurennusaine, gum arabic, sorbitolia, makeutusaineita, C-vitamiinia, joten tämä on terveellistä, emulsiointiainetta, väriaineita, kirkastusaineita, ja joo, eli toisin sanoen, siinä ei ole mitään pelottavaa luonnosta tullutta asiaa. Sen pitäisi olla ilmeisesti tuollainen pyöreä, mutta se on tullut Japanista asti, se on vähän kärsinyt, niin se on tällainen mökkäle. Ei se mitään. Se varmaan toimii. Niin, tässä on parasta ennen päiväosa ensi vuoden toukokuussa, joten sen jälkeen se varmaan aiheuttaa tuollaista pään suurenemista. Sitten tuo tällä takaosassa tuo nainen sanoo jotain varmasti tärkeää ja olennaista. Ehkä se on, että älä syö näitä, jos sinulla on, mitä nyt keksis, jos sulla on heikko sydän. Miltä se maistuu? No jos ainakaan persikalta maistuu. Se on vähän kirpeä. Mutta ei kyllä
ei niin kirpeä kuin tuo ehkä varoitus antoi ymmärtää. Siinä nähdään, että se on sokeria ja kahdenlaista makeutusainetta, niin tää ei ole kovin makea. Mistä tiedä, katsotaan. Näin kyllä sen on perusti sokeria. Tää muistuttaa jotain karkkia, mitä tälläkin saa. Mutta sille karkille ei taida olla nimeä, ne taitaa olla vaan niinku, tai on sillä joku nimi, mutta ei niitä kiinnitä huomiota, koska se muistuttaa semmoista, mikä löytyy irtokarkki. Se on semmoinen vähän kovempi ulkokuori, joka oli tietysti museertunut ja sitten semmoinen pureskeltava sisäkuori. Lähinnä se maistuu kirpeältä, lievästi kirpeältä. Persikkaa mä en tästä saa. En kaiken muutakaan, paitsi geneeristä kirpeyttä. Mutta ei suorastaan epämiellyttävä. Itse asiassa aika raikas. Mikä on jälleen kerran tosi yllättävää, kun siinä on helkkaristi sokeria. Joo. Olisin voinut syödä toisenkin, mutta mä sain ton pussin silleen, että siellä oli vaan yksi. Jos näette tätä läheisessä supermarketissa, niin miksei? Mä oon nyt ihan häiritsee, että tää muistuttaa tosi paljon jotain karkkia, mitä tälläkin saa, mutta mielestäni on lievästi kirpeä, pureskeltava karkki. Ei kuitenkaan mikään purukumi, mutta sellainen miellyttävällä tavalla pureskeltava. En mä oikein osaa sanoa siitä muutakaan. Myöskään yleensä mä käytän aikaa vitsailen enemmänkin, mitä tuossa paketissa lukee, mutta kun mä en osaa japania, niin mä en tiedä. Jos joku osaa japania, niin voitte niin kuin pausettaa tätä videota ja kertoo mulle, mitä siinä lukee.